huomenta. Yö nukuttu hyvin. 2 astetta oli plussaa yöllä. Sisällä oli toi 2 kilowatin Planar diesellämmitin oli minimiteholla koko yön. Se oli just siinä rajoilla, että riitti. Semmonen sopivan viileä oli nukkua. Ei kylmä, mutta kuitenkin silleen, että peiton alla piti olla. Toihan on siis 3-haaranen, eli tuolla eteisessä alhaalla jalkatilassa siellä on 1 haara. Sitten se tulee, tässä on nyt tällainen aika ruma putki, menee nyt vaan tässä. Tätä ei ole nyt koristeltu mitenkään. Tossa on toinen tollanen niinku T-haara. Siinä on T-haara ja tästä se puhaltaa nyt tähän käytävälle. Eli tosta se puhaltaa sitten niinku käytävälle, tähän suoraan alas. Keskelle autoa alas. Kun ennen se tuli vaan tosta seinästä tuolta. Siinä oli suutin tossa, niin se puhalsi niinku kattoon myöten, niin se oli hölmö, kun se puhalsi suoraan tavallaan niinku tonne sänkyyn. Ja sit kun lämpö nousee ylös muutenkin, niin toi oli aika pätsi sitten toi sänky ja sit muualla oli tosi kylmä. Muun muassa vessa oli aivan jäässä aina. Ja siellä on suihkukin tuolla vessassa, niin se on hyvä, että sinnekin tulee nyt tästä haarottimesta. Vedin reijän tonne seinään. Niin nyt on vessa sitten lämmin ja voin sanoa, että se on aika lämmin. Siinäkin on nyt vaan ihan vaan tötterö. Tollanen tötterö tulee tosta seinästä. Piti vähän puristaa lytympää sitä päätä, kun se oikeasti puhaltaa tonne vessaan aika paljon lämpöä. Vessa on kyllä kiva, että se on niin kuin erityisen lämmin, kun aamulla menet kakkaamaan sinne, niin se on kiva, että ei se perspakarat jäädy sitten siinä. Ei jäädy kiinni siihen renkaaseen. Nyt on paljon miellyttävämpi, tasaisempi lämpö täällä ja minimiteholla tosiaan. Siis mikään Suomen talviasuttavahan tästä ei ole edes tehty. Tänne ei ole tarkoitus edes olla. Että tällaiset syksykelit, sanotaan, että 0 ylöspäin, kun tällä pärjää, niin on hyvä. Se on riittävä. Ja siihen tää on tavallaan suunniteltukin. Tuollain 2 astetta, niin on sanotaan, että 0 vielä menee kyllä tuolla minimiteholla Planarilla. Totahan ei viiti pitääkään kuin minimiteholla, kun noi diesellämmittimet, ne on ihan perseestä. Diesellämmitin on todella paska lämmitin. Niin kuin, se on äänekäs, se vie käynnistäessä älyttömästi sähköä, se pumppu nakuttaa ja se ei ole mitenkään edes niin kuin taloudellisin vaihtoehto. Et diesellämpärit on vaan perseestä. Täällä nyt humisee. Ja tää on minimiteholla. Nyt jos mä laittaisin yhtään kovemmalle ton, niin se humina sen kun kasvaa. No minun se nyt ei häiritse, mutta on se niin kuin ärsyttävä. Et olisihan se kiva, että täällä olisi hiljasta. Kukaan halua huminaa kuunnella. Minkäs teet? Dieselpumppu on tuolla, se on auton alla, tuolla takana, auton alla pohjassa. Et sitä ei niin kuin sen kauemmas, että jos joku sanoo, että laita se pumppu johonkin muualle. Se on nyt niin kaukana ja auton ulkopuolella, kun sen nyt autoon vaan voi saada. Että sit pitäisi laittaa jo peräkärri tonne perään, joka laittaa sen pumpun nakuttamaan, jos sen vielä kauemmas tästä autosta haluaa. Sitä ei saa kauemmas. Se on vielä tehty silleen, että se on niin kuin sellaisen lankun pätkässä irti niin kuin rungosta ja siellä on massaakin vähän niin kuin vielä välissä, että se vähän niin kuin vielä niin kuin vaimentaisi sitä, mutta ei se nyt kuulu. Mutta illalla, silloin kun on hiljasta, niin kuuluu se nakutus. Kuka sellaista nakutusta haluaa kuunnella? Kuka haluaa tästä huminaa kuunnella? Että sanon nyt sitten, kerro meille nyt sitten joku parempi. Niin kaasulämmitin, Trumatikin kaasulämmitin. Täysin hiljainen. Vanhemmat mallit, ne ei vie edes sähköä ollenkaan. Esimerkiksi SL3002. Patteri, yksi sormipatteri, joka toimii Piazzona sytyttimenä siellä sitten. Ja
jos ei kiertoilmaa käytä, niin ei vie mitään sähköä. Sitten se kiertoilmapumppu tietysti, se humisee pikkusen, mutta sekään ei siis humise tälleen, se on aivan hiljainen, ei se ole tällainen niin kuin diesellämpäreiden toi humina on. Kun diesellämpärin toi puhallus toimii myös jäähdyttimenä, niin sen niin kuin, jos sä haluat kuumempaa ilmaa, niin sen propellin pitää myös pyöriä kovempaa ja silloin ääni kasvaa. Kaasulämpärissä sä voit pitää sitä kiertoilmapuhallusta minimiteholla, sä voit silti laittaa kaasulämpärin täysille. Sun ei tarvitse huuattaa sit puhallinta niin kuin sen mukaan, että kuinka paljon lämpöä sä haluat. Ja se vie vähemmän kaasua. Ja nykyään kun on nuo kaasutankkipullot täytettävät, niin, ja mä puhun siis Euroopassa reissaajista, niin se kaasun saanti ei ole mikään ongelma, että sitä saa huoltsikasen kun pistoolista tankkaa. Niin kaasulämmitin on paras. Mutta ne maksaa ne kaasulämmittimet. Mä ymmärrän kyllä sen, että satasella saa Kiina diesellämpärin, niin onhan se. Ja mä maksoin jonkun 400-500 tosta plaanarista. Että niin kun sit taas kaasulämmittimen jo uusia lähtee ostamaan, niin kyllä siinä sen 1,5 tonnia saa niin tyyliin laittaa kaasulämmittimeen. Ja silleen, että onhan toi diesellämpäri on helppo asentaa, niitä saa edullisesti. Se on siinä mielessä helppo asentaa ja käyttää, ei siinä mitään, mutta ei se niinku, jos joku sanoo, että se on hyvä, niin ei se ole hyvä. Kyllä se lämmintä ilmaa antaa ja ne on aika varma toimisia, ei siinä mitään, on se siinä mielessä, mutta ei se nyt hyvä, ei se siinä niinku hyvää tee. Se on toimiva, mutta ei hyvä. No niin, tässä oli tämän aamun räntti. Me lähdetään tästä nyt koira-aitaukseen. Mä en viiti sanoa sitä P-llä alkavaa koira P sanaa, koska muuten toi mun koira repee liitoksistaan. Mä sanon aina koira-aitaus. Ei ymmärrä, että mistä puhutaan. Mutta mennään, tuossa on Uutelan koira-aitaus. Tuossa ihan Vuosaaren sataman vieressä. Niin iso hyvä koira-aitaus. Siinä voi olla myös yötä. Se on silleen metsän siimeksessä siinä. Ihan kiva paikka. Tänään on siis sunnuntai ja huomenna lähtee kello 13 laiva. Tää päivä pitäisi saada jotenkin kulumaan tässä nyt sitten. Mutta tosiaan toi kattotuuletushomma, niin mä oon vähän miettinyt, että tuohon joku kotelo tonne, jos siihen laittaisi vaikka läpikuultavaa pleksiä tänne alapuolelle, niin sinne saisi vaikka ledinauhan menemään. Niin se toimisi sitten se kotelo vähän niin kuin kattovalonakin, kun tänne ei ole vielä valoja asennettu. Et sähköt pitäisi vetää tuolta sängyn reunaa pitkin tonne ylös. Mulla on yövalo on asennettu siellä ja viime kesänä se oli toiminnassa, mutta sitten kun joutui sähköt purkaa pois, niin sitä ei ole vielä uudestaan kytketty, mutta sulakkeet ja systeemit on silleen niin kuin valmiina, että sen kun vetäisi piuhat tuolta ja sitten tonne tuolta puoleen väliin kattoo toi piuhakotelo. Mulla on sitten koteloakin tossa jo valmiina. Ja siitä sitten tänne liittimet ja sitten ledinauha sinne ja jotain tommosta. Siitä tulisi sitten kivasti valot tähän hellallekin, kun se kotelo, missä olisi ledit, niin jatkuisi tänne asti. Että se olisi aika hyvä. Tuossahan on sitten tuo kattoikkuna, mutta ei sieltäkään valoa öisin tuu. Jostain kumman syystä. Ja vessaan myös. Vessasta puuttuu valo. Sielläkin on kattoikkunat päiväsaikaan, sieltä tulee kyllä valoa, mutta yöllä kun meet paskomaan, niin pitää olla taskulamppu mukana, että näkee tähdätä. Se on ikävä, jos aamulla herää ja täällä on pökäleet pitkin lattiaa. Lähdetäänkö me liikkeelle? Mennepäs nyt siitä. Onkos meillä kaikki? On. Kaikki on ihan... Vitsi kun ei toimi toi Repsikan oven lukko. Ei toimi ulkopuolelta.
pitää aina tulla sisäpuolelle ja avata ja sit laittaa aina lukkoonkin se sisäpuolelle. Se on vähän silleen rasittavaa. En tiedä, siinä vaan avain niinku tuntuu, että se pyörii niinku tyhjä. Et tuntuu, että siellä ei ole niinku mitään. En mä tiedä mikä siellä on. Ja noin ovipahvien availut aina. Ne on kyllä sellaista tuskaa, että... Pitäisköhän katsoa konehuoneeseen nyt kun on ollut kylmä 2 asteen yö, että nyt kun käynnistettiin kylmä kone, että vuotaako dieseliä. Mäpä katon. Arvaa mitä? Ei vuoda! Kahvia tekee mieli. Oltiin tuohon koirapuistoon menossa tänne Uutelan koirapuisto tässä Vuosaaressa. Tässä on Uutelassa tässä satamassa, tässä näyttää olevan tällainen kahvila, niin vetästää tohon kahvilaan. Varotaan vähän näitä laivoja. Nää ei näytä semmosilta laivoilta, että mulla on varaa maksaa korvauksia, jos kai tähän, mä nyt parkkeeraan vaan tähän, niin tulkaa sit sanoo, jos on väärässä paikka. Ei tässä mitään merkkejä näkynyt ja... Käyt äkkiä juomassa se kahvi. Ai käyt. Siä tuut mukaan. Ai ja, okei, joo. Ei oo valitettavasti. Tuleeks toi niin? Joo, otan kirkkaan. Kirkkaan. Rakastaisin ihan siinä lähellä ihan siinä on saanut sen suomenruotsalaisten. Joo, et ei se tule aina Trumpi, että enemmän se on semmonen bisnesmies. Että se joku iso firman johtaja on ennemmin kuin joku presidentti, että ei Saddam oli silloin, että... Mä tuli nuorina, tuli aina paljon kuunnella, tuli hiipimiä ja näitä NS, että on nyt jotain... Pääsitkö vielä omia? Nyt mennään koirapuistoon.
Joo, tommonen kahvila tossa oli. En kahvilan nimeä nähnyt nyt missään, mutta sanotaan, että se on Uutelan satamakahvila. Ja tässä on näitä veneitä talviteloille menossa. Porukka täällä huoltaa veneitään ja semmoista syksyn tuntua on vahvasti ilmassa. Keli on kylmä. Keli on kylmä. Ja silleen. Kyllä se on syksy. Kyllä se on syksy. Lähdettiin käymään ei Ikeassa, kun tuolla Biltemassa. Tänään on siis sunnuntai ja laiva lähtee huomenna kello 13 tästä Vuosaaresta, missä me nytkin ollaan. Tästä pääsee hyvin tonne Biltemaan. Kehä 3 pitkin vaan, se on siinä Kehä 3 varressa. Niin unohdettiin toi Niilokoiran ruokakuppi. Sekin jäi. Ja mun hattu jäi. Ja onhan sille nyt käytävä hakemassa ruokakuppi. Pitäähän koiran ruokaa ja vettä saada. Sitten siellä on edulliset sellaiset auton luistonestomatot. 10 2 kappaletta. Täytyy vähän katsoa, että kuinka rimpulat ne on, että tekeekö niitä mitään. Semmoiset on ihan hyvät olla mukana, jos jää johonkin mutaan. Tai vaikka liukkaalle nurmikolle. Märkä nurmikokin osaa olla yllättävän liukas. Täytyy katsoa, jos ne olis hintansa väärtit. Running, chasing all the good things that await ahead. I know if I get out of my own way, I'll be winning every single day. Do it my way, do it my way. I've been dealing with myself for a while. I always have my mind in the sky. Have you seen the... No nyt on ruoka 6,50 €. Aika jykevä. Tällainen. Tää on hyvä. Kumipohjilla, ei luista. Ja sitten tää on tärkeä siinä on toi käsijuttu, että sen saa lattiasta. Ja sitten mä nyt menin ja ostin sitten nää aivan naurettavat luistonestomatot. 2 kappaletta. Tällaista kovamuovia. Että nää on todennäköisesti kertakäyttöiset, mutta 10 2 kappaletta. Ihan rimpulat hajoaa ekan kerran jälkeen, mutta jos ne sen yhden kerran kestää ja pelastaa tilanteen, niin se saattaa riittää. Mutta tää on, että enintään 2,5 tonnia. Niin, no joo, kyllä se toiselle puolelle riittää taakse. Mulla on tuplarenkaat takana, niin tässä on 2 kappaletta, niin mun pitää katsoa sit se, että kumpi puoli sutii, niin sille puolelle laittaa sit nää. Voishan se mennä silleenkin, että vaan ulommaisille renkaille, vaikka niin kuin lumiketjuthan laitetaan vaan ulompiin renkaisiin, jos on tuplarenkaat. Ja sama varmaan vähän tässäkin, että laittaa molemmille puolille ulompiin renkaisiin tämmöset, niin toisaalta jos se toinen puoli sudi, niin turhaa sinne mitään on laittaakaan, mutta tämmöset
Otatko siellä, tossa on toi Biltema-kahvila, siellä on halvat kahvia pullaan euron. Sieltä saa kaakaonkin eurolla. Kahvia. Mä oon ihan täällä. Mä haen kahvia pullan eurolla, niin Biltema. Pääsen testaamaan Biltema kahvia pulla eurolla. Been dealing with myself for a while. I always had my mind in the sky. Have you seen the world from his high? Biltema Coffee. No jos tykkää suodatinpussilta ja vanhoilta puruilta maistuvasta kahvista, niin tää voi olla ihan hyvääkin. Entäs pulla? Täällä voisi tosta Biltemasta käydä ostamassa nauloja ja hakata tällä pullalla niitä nauloja. No jos tykkää saada ikäneet rikki ja halkeamaan hampaat, niin tää voi olla ihan hyvääkin. Sanotaanko näin nyt, että eurolla saa euron kahvia ja pullon. Ei nyt ehkä kannata tämän takia tänne niin kuin tulla. Huomenta. Tänään on laivalle lähtöpäivä. Sataa vettä, 6 astetta lämmintä. Ai että, voi ettien että. Se on otettava aurinkoa kiinni nyt vähän vikkelää. Aamupalalle mäkkäriin ja sitten auto lähtee tonne satamaan. 10:45 on kello. Tässä on tunti aikaa, jos tunti ennen pitää olla satamassa 12. Niin ei tässä ole kuin tunti ja vartti. Onneksi tästä on ihan pari kilometriä, me ollaan tässä Vuosaaren. Moikka, tässä on tää McVeganatoria Hot Picklessa. Joo, no niin, kiitti. Sieltähän ne ruuat saapui, Hot Picklesso ja McVegan. Tosiaan joo, tästä on ihan pari kilometriä tonne Vuosaaren satamaan Muuga check-inniin. Pari muutakin kämpperiä oli, 1 tsekkiläinen, 2 suomalaista siinä matkaparkissa, Vuosaaren niin sanotussa matkaparkissa. Me aletaan tässä syömään ja sitten lähdetään laivaan. Tehdäänpäs nyt pieni maisteluvideo tästä McDonaldsin uudesta McPicklesso hampurilaisesta. Teitä kuitenkin kiinnostaa, että kannattaako tätä mennä ostamaan vai ei. Te, jotka mäkkärissä ylipäätään käytte. Kaikkihan ei käy. Kyllähän kotona tehdyt burgerit tietenkin on huomattavasti parempia, mutta silloin tällöin tulee mäkkärissäkin käytyä. Pihvi näyttää vähän semmoiselta, että se on paistettu jo eilen. Ei siinä mitään, maistetaan. Täällä on tomaattia, suolakurkkuu, sitten perussalaattia, pihvi, cheddari ja sitten siis tommoista ilmeisesti vaan niinku jalapeno pikkelsiä. Niinku kurkkusalaattia, mutta vaan jalapenoista tehty. Tää on kyllä vähän semmonen, toi tomaattisossi taitaa olla sama kuin El Macossa on, ehkä aika saman makusta ainakin. Tää on muutenkin vähän tämmöinen hailakka tää koko burgeri, niinku, että onks tää tehty jo niinku eilen koko burgeri. Ja muutenkin vähän semmoinen, ei tää nyt oikein. Ei mene jatkoa kyllä meikäläiselle, että ihan perus Big Mackikin on huomattavasti parempi ja vaikka tuplajuustokin. Että ei kannata kyllä tästä maksaa sitä 10 euroa, mitä tää maksaa, ei todellakaan, että ottakaa joku muu.
5. Kaista 5. Kaistalla 5. Mikä 5? Vesi hiisi. Sihisi hississä. Joo. Se on nyt laiva jonossa ja kellohan on siis vasta 11.15. Täällä on jo parikymmentä autoa jo jonossa. Ei siinä. Se on hyvä olla aina ajoissa. Mieluummin ajoissa kuin viime tinkaa. Mä oon aina semmonen, että mä oon mieluummin tunnin ajoissa kuin minuutin myöhässä. Täällä on muuten vessatkin sitten, jos tarvii vessaa mennä. Tossa on uros- ja naarasvessat. Että silleen, jos alkaa jonossa kusettaa. Tai paskattaa. Noniin, se on sitten siinä. Auto on Finboo Cargo rahti aluksessa. Ja ei muuta kuin kamat kantoon ja nauttimaan Finboo Cargo rahtilaivan tarjonnasta. No niin, sitten päästiin laivaan. Tää Finboo Cargohan tosiaan on siis ihan vaan rahtilaiva, että täältä on turha sen kummempia shoppailujuttuja odottaa. Tässä on erittäin pieni tollanen ihan kioski, tax-free myymälä vaan. Löytyy kahvila ja pieni baari, että sielläkään ei kovin kummonen tarjonta ole, mutta ei siellä nyt nälkää näe, eikä janoon kuole, mutta ei paljon muuta. Lonkerot toki saa ja tupakat tontollasta. Sitten 7-kerroksessa eli ylimmässä kerroksessa on tällainen lounge. Nämä tuolithan varataan heti. Et ole ajoissa, jos haluat tuolin tuolta yläkerrasta.
Alakerrassa on sitten vielä toi Sea View-baari, niin siellä on kans tuoleja. Hyttejä on myös, jos haluat hytin varata muutamaksi tunniksi. Ja kannellekin pääsee ihailemaan vaikka omaa autoa. Toi 3 tuntiahan menee ihan joutusaa, ei kissaa sanomaan. Ja Finnpool-karko on useimmiten se kaikista halvin vaihtoehto Helsingistä Tallinnaan. Vanha Tallinnan suklaa. Testissä Vanha Tallinnan suklaa. Onko sitä tummaa? Tummaa. Joku joulunen. Niin, kyllä se vähän se Vanha Tallinna maistuu. Suklaa on paha, täyte on hyvä. Niin, kun se varmasti näin, kun yleensä menee näin tai näin. Se oli 16-vuotiaana. 16 Se on vetoketjutekniikalla joka toinen auto väliin aina. Minä en sano mitään, minulla ei ole mitään sanottavaa. Ja sitten tää pois ajaminen, niin tää menee ihan tuttuun tapaan. Eli seuraat vaan edellä ajavia, niin kyllä ne ulos johdattaa.